valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään yksi Joannan. Tähti ottaa johtopaikan kaksi Helun Hurmasen taakse. Neljä Pristiina suosikkia Vatakamalkalta hyvin. Rinnallaan kakkosuosikki viisi Kemu Tuto kolme. Poken Viasko tulee sisärataa seuraavana tuntumassaan 9 Oktaavia. Ollaan tallikaarteessa. Sisärataa seuraavana 6 Sekottaa ja tämän takana sisärataa viimeisenä 7 Kromi. Rinnalla 10 Ainoa Ilonnai porukan päättää toista rataa 8 Peter Rollis on nelos suosikki ja kärkipaikka on vaihtunut. 5 Kemun Tutu on kiertänyt kärkeen. 1 Joannan Tähti seuraa johtavaa 2 Helun Hurma 3 sisällä ja avauspuolikas mennään aikaan 30,5. Toista rataa ensimmäisenä 4 Pristiina, toisessa ulkona 9 Oktaavia. 4 sisällä 3 Poken Viasko, 5 sisällä 6 Sekotta, jollaan takakaarteessa 1400 metriä matkaa maaliin. 10 Aino Ilona, 3 sulkona, 4 sulkona, 8 B Turoli ja 7 Kromi päättää porukan. 1300 metriä matkaa maaliin ja kärkipaikalla jatkaa 5 Kemun Tutu. Sitä seuraa 1 Joannan Tähti, tämän rinnalla toista rataa ensimmäisenä 4 Pristiina, jota seuraa toisessa ulkona 9 Oktaavia. Kaarrutaan etu suoralle, 2 Helun Hurma on 3 sisällä ja kärjelle 1000 metrin väliajaksi saadaan 29.5.28 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 10 Aino Ilona, 3 sulkona, 4 sulkona, 8 B Turoli, 4 sisällä 3 Poke Viesko, 5 sisällä 6 Sekottaja ja porukan päättää edelleen 7 Kromi. Tallikartta kaarrutaan 900 metriä matkaa maaliin ja kärjessä jatkaa 5 Kemun Tutu, takanaan 1 Joannan Tähti. Tämän latoista rata ensimmäisenä 4 Pristiina, nyt Pristiina hivuttautuu johtavan rinnalle. 9 Oktaavia on toisessa parissa ulkona, 10 Aino Ilona, 3 sulkona, 3 sisällä 2 Helun Hurma. 4 sulkona 8 B Turoli kaarrutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja kärki kaksikkona suosikki kaksikko, kakkosuosikki 5 Kemun Tutu johtaa, 4 Pristiina prässää tälle kaksikolle, kolmas puolikas 27,0. Nyt kaukaa takaa heittää jo neljättä kiriin 8 B Turoli, kun toisesta olkoon kääntänyt kolmannelle 9 Oktaavia. Kädessä jatkaa 5 Kemun Tutu, 4 Pristiina rinnalla 9 Oktaavia ja kiri kärjen rinnalla kolmatta. Sen taakse on laskeutunut kolmannelle 8 B Turoli. 1 Joannan Tähti on päässyt kääntämään toiseen ulossa. 300 metriä matkaa maaliin ja ensimmäisellä takasuoralla johtopaikan hakenut 5 Kemun Tutu johtaa. Koko matkan toista taivaltanut 4 Pristiina haastaa. Ulkoa tulee 9 Oktaavia. Sen rinnalle kääntää uudemman kerran 8 B Turoli, 4 rinnan tullaan, 150 metriä matkaa maaliin ja 8 B Turoli on vahvassa kirissä. 5 Kemun Tutu johtaa, 8 B Turoli tulee kuitenkin vahvasti ulkoa ja nousee haastamaan Kemun Tutua. B Turoli kiri hyvin, mutta Kemun Tutu pistää ykköseksi, kolmanneksi 4 Pristiina, ykköseksi 5 Kemun Tutu. Viimeinen 500 tultiin 22.5, 22.5, siista 500. Ari Moilanen nappasi komeasti jo toisen Toto 65 voiton tälle illalle ja tällä kertaa ajokkina oli Kemun Tutu. Ari, teillä oli 20 metriä takamatkaa, mutta keulopaikka oli teidän jo ensimmäisellä takasuoralla. No joo, siinä oli pieni paalu ja hevonen lähti ihan hyvin liikkeelle, että päästiin sitten keulapaikalle sitä kautta. Miten tuo juoksu muuten tänään teidän osaltanne sujui? Matkavauhti ainakaan ei ollut mitään repivää. No ei ollut, se oli ihan sopivaa ja kyllähän hevonen on pitkään ollut hyvässä kunnossa, mutta voittoja on vaan jäänyt uupumaan, että tänään se tuli. Niin, loppusodan alussa näytti siltä, että ulkoa vyörytään väkisinkin edelle, mutta sitkeästi vastasi maaliin saakka. Kuinka varmaan tyyliin se voitto lopulta tuli? No kyllä se tuli sitten, että tuossa tunti sata ennen maalia, että en enää pysty pykäämään vauhtia lisää, että kyllä me taitaa ekana olla maalissa. Tuossa oli ravin alussa hieman teknisiä ongelmia, Jonte Boyn voittajahaastelu jäi kuulematta, joten kysytään siitä tähän paikkaan. Jonte Boy voitti Toto 65 pelin avauskohteen. Oliko minkälainen varsa Ari Moilasen maku? No kyllä se oli oikein miellyttävä hevonen, että se on iso hieno hevonen ja menee kyllä todella helposti lujaa, että kyllä hevonen meni 15 nyt ja korvat kiinni tuli maaliin ja lopetti 11, että
kyllä siellä varaa oli aika paljon. Onnittelut kahdesta komeasta 6-5 voitosta. Kiitos paljon.